on aina Kim Kohan vaan perintää päivää jokaiselle. Tänään on perjantai ja onneksi ei ole perjantai 300 päivää. Se olisi muuten epäonnen päivä, hei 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 hei. Ensi viikolla on jo vaihtuu kuukausi taas ja koko ajan kesää kohti mennään ja tälleen. Tälleen polleen. Joo, tässä on miettinyt asioita yhdellä, kun ensin on kunnolla nukuttu, niin vähän mietin, mitä tekee elämällä. Mutta positiivista kohti ollaan menossa kuitenkin. Tälleen. Mutta minä olen vasta herännyt, niin ei ole juttu luistu vielä, niin palataan videoiden iäreen. Toivotan kaikille oikein mukava viikonlopun alku ja palataan videoiden iäreen. Moikka!